Moro, mä oon Teresa Malatti ja mä halusin nopsaan kommentoida kokoomuksen puheita verojen alentamisesta. Tai pikemminkin oikeastaan sitä pientä kohua, mikä näistä veroalennuspuheista nousi ja sitä himppasen virheellistä eetosta suomalaisessa politiikassa ja oikeastaan meidän koko kulttuurissa siitä, että miten tehokasta Suomessa verotus on ja, ja, mikä sen tarkoitus on ja miten se täytyisi hoitaa. Tämä koko keskustelu lähti liikkeelle viime lauantaina siitä, kun kokoomus ilmoitti jättävänsä välikysymyksen tästä kehysriihestä, jossa siis budjettiraami ylitetään nyt tälle hallituskaudelle sitten loppuun asti ja, ja tuota, meidän julkinen talous ja valtion jää pysyvästi miljarditolkulla alijäämäiseksi. Ja tuota, tässä Hesari-haastattelussa kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo sanoi, että kokoomus on ainoa puolue, jolle verotuksen keventäminen on itseisarvo. Ja itseisarvo tarkoittaa jotakin sellaista arvoa, jota ei tarvitse perustella muilla arvoilla. Ja Mun mielestä tämä on erittäin hyvin sanottu ja näin asian pitää ollakin. Asian pitäisi olla näin jokaiselle puolueelle, koska on tietysti tärkeää, että veroja kerätään mahdollisimman vähän. Totta kai niitä täytyy kerätä riittävästi julkisen sektorin ydintehtävien suorittamiseen, mutta silti mahdollisimman vähän, jotta niistä kerätystä verosta aiheutuu mahdollisimman pieni hyvinvointitappio heille, joita verotetaan. Ja sitähän Petteri tässä tarkoitti. No tästä on sitten jonkinlaista keskustelua aikaiseksi, ja mä otan tässä nyt pari esimerkkiä. Suomen Kuvalehen politiikan toimittaja Tuomo Lappalainen pohdiskeli, että kun hän keskuslapsen isänä, niin häntä loukkaa todella syvästi se puhe siitä, että verotuksen keventäminen on itseisarvo, ja samoin politiikan toimittaja Tommi Parkkonen sanoi siitä, että hän ei ymmärrä kokoomuksen fanaattisuutta alentaa veroja. Hän ei sitä ymmärrä eikä hyväksy, ja ne verot on syy, miksi hän on edelleen hengissä. Ja mä sanon nyt tähän väliin heti, että älkää menkö heittää lokaatommia Tuomon niskaan. He, on, he kysyy mun mielestä hyviä kysymyksiä, ja me niihin asiallisesti tässä nyt vastataan. Ja, ja Tuomo ja Tommi todennäköisesti edustaa suurinta osaa suomalaisista näissä pohdinnoissa. Ja siihen asiaan, se asia on syytä ottaa huomioon. Ää, tässä on siis ihan oikein ajateltu, että et on, on tiettyjä valtion ydintehtäviä, kuten esimerkiksi keskusten hoitaminen tai mikä tahansa ongelma Tommilla olikaan, että et hänet on julkisella rahalla, hänen henkensä on pelastettu, niin varmasti me kovallinen markkinaaliperollekin ajatellaan, että et näihin asioihin voidaan verorahoja käyttää ja just näistä syistä verorahoja kerätään. Mutta se, mikä täältä rivien välistä paistaa väärä ymmärrys verotuksen syvimmästä olemuksesta on se, että, että ajatellaan, että koska veroilla tehdään jotain hyvää, niin kaikki verot, mitkä kerätään, menee tämmöiseen hyvään tekemiseen, kuten keskuslasten pelastamiseen tai, tai tuota, ihmisten elämien pelastamiseen no yleisesti ottaen. Ja se on väärin ajateltu. Totta kai iso osa verorahoista menee erittäin hyvää ja kannatettavaa asiaa. Meillä on niitä valtion ydintehtäviä, niin kuin maanpuolustus ja, ja tuota, oikeuslaitos, poliisi. Meillä ajatellaan, että et, tuota, maksuton peruskoulutus ja, ja korkeakoulutus ja, ja terveydenhuolto ja kaikki muut tämmöiset asiat on on tuota, perustellusti maksatettavissa veromaksajilla ja julkisista rahoista. Ja, ja näistä voidaan debatoida, mutta noin yleisesti ottaa näin ajatellaan. Ja harva markkinaliberaalikaan sitä asiaa ää, tuota, haastaa sinällään. Mutta tota, ei, ei me voida sillä perustella, että kaikki kerätyt verot menisivät tämmöiseen niin sinällään hyvää ja jaloa asia. Vaan päinvastoin meillä on paljon tullut viime aikoina esimerkkejä siitä, kuinka huonosti verorahoja ja kuinka tarpeettomiin asioihin niitä käytetään. Esimerkiksi tämä valtionvarain, äh, valtiontalouden tarkastusviraston äh, tota, tytti, entisen pääjohtajan tai onko se kai nykyinenkin pääjohtajan tuota, Tytti Yliviikarin maailmanmatkat ja erilaiset reissut ja, ja kaikki porsastelu verorahoilla ihan samalla tavalla ä, ja viestintäministeriön, mä, tästä mä oon puhunut aikaisemminkin, nämä rakkaudesta infravideosarjat, on, on ministeriöiden liian ä, tota, hulppeita pikkujouluja ja on, on sote-sektorilla on tehotto, mutta no nyt on tulossa uusi sote-esitys, joka kuluttaa hurjasti rahaa, mutta ei tuota meille hyvinvointi, ä, nettohyötyjä, ä, oppivelvollisuus, iän joka todennäköisesti ei mitenkään erityisesti paranna meidän, meidän tota, hyvinvointia ja niin edespäin, niin edespäin. Ei ole siis mitenkään perusteltua sanoa, että, että jos verotusta kevennetään, niin se, se tota, jollain tavalla johtaisi niin huonompiin lopputuloksiin tai, tai hyvinvointitappioihin, vaan, vaan päin, päinvastoin se voi itse asiassa netto, siitä voi olla nettohyötyä suomalaisille, parantaa meidän ostovoimaa ja parantaa meidän elintasoja ja niin edespäin. Tästä yhtenä hyvänä esimerkkinä on myös se, että et kun katsotaan maiden välisiä, vaikka oecd maiden välisiä ö, vertailuja, niin Suomi on täällä kärkikahinoissa ja meidän alapuolella on monta sellaista maata, joiden tota, kokonaisveroaste on merkittävästi pienempi, mutta ei niitä voi sanoa mitenkään huonosti ö, menestyviksi maiksi. Saksa tai Luxemburg, Alankomaat. Tsekki, sitten täällä on Kanada, Australia, Japani, Sveitsi, Etelä-Korea ja niin edespäin, niin edespäin. Et me, me ei voida niinku kokonaan, että jos me sanotaan, että et verotuksen alentaminen on itseisarvo, niin, niin se ei tarkoita sitä, että, että kun me alennetaan verotusta, niin me mennään johonkin kehitysmaaluokkaan välittömästi, vaan se on merkittävää, miten niitä verovaroja käytetään. Ja Me voitaisiin aivan hyvin olla vaikka täällä Slovakian tai, tai Tsekin tasolla suunnilleen 35 prosentissa, me voitaisiin olla täällä OECDn keskiarvossa noin 34 prosentissa. Ja, me voitaisiin ylläpitää aivan mainiota hyvinvointiyhteiskuntaa ja, ja taata ne, ne tota, julkisen sektorin ydintehtävät, jotka meille kaikille todennäköisesti on tärkeitä. Mä oon tätä demonstroinut myös tätä meidän niin kuin, hukkaa tässä verotuksen ja, ja julkisen rahan käytössä tässä Liberan varjobudjetissa, jossa mä kaivelin aika nopsaan tuommoisen noin 10 miljardia tuolta leikattavaa. Näistä voidaan totta kai aina debaatoida, että mikä on oikeasti tärkeää, mikä ei, mikä niiden dynaaminen vaikutus on, mutta ajatus siitä, että etteikö verotusta voitaisiin laskea, niin, niin tota, se on tietenkin ihan höpölöpöä. Totta kai voidaan laskea, kun se äh, verokertymä ja käytetään oikeisiin asioihin, ja, ja otetaan se hävikki sieltä pois. No sitten tässä on vielä tuota, Ylen A-studiossa Antti Lindmanin SDP, tuota, kansanedustajan ehkä mun mielestä hieman vinoutunut näkemys siitä, mikä verotuksen funktio on. Ja nyt kun täällä oppositio on tarjonnut veronkevennyksiä, jota tietysti on helppo luvata, ja nehän on tietysti kuulostaa, kuulostaa hyvältä, että veronkevennyksillä saamme työllisyyden nousua, niin täytyy muistaa, että mikä niiden hintalappu on nimenomaan julkiselle taloudelle. Yleisellä tuloveron kevennyksellä niin yhden työpaikan hintalapuksi julkiselle taloudelle tulee lähes 170 000 euroa. No ne. tässä on kaksi asiaa. Ensinnäkin se, että, verotusta ajatellaan, että verotuksen keventämistä ajatellaan hintalappuna nimenomaan julkiselle sektorille, vaikka todellisuudessa verotuksen hinta kaatuu verotettavan niskaan. Mun mielestä on niin vinksahtanut ajatella, että, että verotusta pitäisi ajatella sen funktiona, että mitä, mitä julkinen sektori, että miten, että julkinen sektori on niin uhrin asemassa, jos verotusta kevennetään. Eihän se niin ole, vaan nimenomaan, jos verotusta korotetaan, tai, tai verotusta ei edes ajatella äh, koskaan alennettavaksi, niin nimenomaan verotettava siinä kärsii. Äh, vasemmistolla yleisesti ottaa sellainen niin ajatus mun mielestä, että et, niin veronmaksaja ja suomalainen on tämmöinen niin julkisen sektorin työmuurahainen, joka, jonka niin elämän funktion ylläpitää kaikkea tätä kivaa, mitä julkinen sektori tekee. Vaikka todellisuudessa, ainakin me oikeistolaiset ajatellaan niin, että, että yksilön ainutkertainen elämä on hänen ainutkertainen elämänsä ja hänellä tulee olla mahdollisimman iso valta päättää siitä, mitä hän sillä elämällään tekee. Ja siihen kuuluu myös se ajatus siitä, että saa pitää mahdollisimman ison osan niistä oman työnsä. Hedelmistä. Ja siihen tämä verotuspuhe puhe liittyy. Sitten toinen asia on tämä, että, että, että mitä maksaa julkiselle sektorille se, että ihmiset pääsee töihin, että et miljardilla saadaan 5000 työllistä. No todennäköisesti saahan paljon enemmänkin, mutta onhan sekin nyt jälleen kerran ihan väärä ajatus, että tämä että, että, että asia voidaan kääntää niin päin, että, että, vo, että voidaanko me ottaa miljardi veronmaksajilta ja aiheuttaa sillä 5000 ihmisen työtä. Mun mielestä ei. Ja, ja mun mielestä jälleen kerran tämä niinku, ajattelu Antilla on tässä niinku, valtiokeskeistä. Mun mielestä se on väärä tapa ää, lähestyä verotusta noin yleisesti ottaen. Mutta tämä vaan niinku, halusin sanoa, että et, tota, et, on Suomessa varaa alentaa veroja. Ja verotuksen alentaminen täytyy olla itsesarvo. Meidän Meidän johdonmukainen pyrkimys pitää olla se, että kaikki valtion ydintehtävät tuotetaan mahdollisimman pienellä rahamäärällä. Eikä niin, että me pyritään aina. Aina tuota, keräämään mahdollisimman paljon veroja. Koska jos me kerätään aina mahdollisimman paljon veroja, niin se johtaa hävikkiin, niin kuin Suomessa on julkisella sektorilla nähty. Ja sitten se, niin kuin, täytyy ymmärtää syyt ja seuraukset. Työ on ää, tuota, ehto sille, että veroja saadaan kerättyä, mutta verotus ei ole ehto sille, että saadaan tehtyä töitä. Ja tämä pitäisi niin kuin, muistaa aina mielessä. On aina järkevämpää ää, taata, työllistymisen ja työn teon edellytykset kuin äh, yrittää kerätä mahdollisimman paljon veroja ja, ja, taata verottamisen edellytykset. Ja tässä asiassa Suomessa ollaan todella, todella hakoteilla. No mutta sen isommitta puheitta. Ei mulla tällä kertaa tämän enempää. Mä palataan ensi kerralla asiaan. Tomorrow.